Nämä vaalit on kyllä eronneet huomattavasti edellisissä vaaleissa siinä mielessä, että tässä on kaksi kärkikandidaattia, joiden oletetaan voittavan puolueensa nimitys presidenttiehdokkaaksi. Ja koska molemmat on ollut ed jo kerran presidenttinä, niin he voivat olla vain kerran voittaessaan presidenttinä. Eli tästä johtuu sitten se että monet pohtivat näiden vaalien yhteydessä jo vuoden 2028 ehdokkuutta ja mitkä asetelmat silloin tulee kyseeseen. Se mitä vaaleissa seurataan, niin tietysti näitä uutisotsikoita, mitä, mitä päivittäin tapahtuu, tämä koko kalenteri on tärkeä. Tänä vuonna on ollut sitten ero siinä, että on joutunut seuraamaan myös näitä näitä oikeusjuttuja ja sitten niiden syitä ja seurauksia. Et sehän ei ole tietenkään mun omaa alaani Yhdysvaltain tutkijana tietää, tietää näitä juridisia kysymyksiä niin tarkkaan, että on et se on aika paljon aikaa ensinnäkin tutustua niihin dokumentteihin, mitä näissä syytäasiakirjoissa on, mutta sitten myöskin seurata asiantuntijoita Yhdysvalloissa, joiden sit peruskauraa nämä oikeusjutut on. Mulle napsahtaa sähköpostiin kaikki uutisotsikot, joista mä sitten valikoin, että mitä mä seuraan. Mä kuuntelen päivittäin podcasteja, oli sitten työ tai vapaa-aika, mutta aina kun tulee joku uusi tilanne, niin se mihin mä pyrin on pääsemään käsiksi niihin niihin alkuperäislähteisiin. Eli kun tulee esimerkiksi joku syyteasiakirja, niin mä pyrin aina lukemaan sen alkuperäisen syyteasiakirjan, jotta mä itse ymmärrän, mistä siinä on kysymys. Ja sitten otan selvää esimerkiksi, että mikä on osavaltion oikeuslaitoksen tai korkeimman oikeuden rooli tässä kysymyksessä ennen. Kun mä alan seurata, että minkälaiset medianarratiivit tästä syntyy. Se, mihin mä kiinnitän erityisesti huomiota, on ne, ne tavallaan ne yhteiskunnallisten ja kulttuuristen ja poliittisten kytkösten merkityksiin. Eli mä en seuraa niinkään sellaisia statistiikkaa, esimerkiksi tilastoja samalla tavalla, kun mä pohdin, että miten nämä vaalit vaikuttaa esimerkiksi ihmisten asemaan, minkälaisia kulttuurisotakysymyksiä puidaan vaalien yhteydessä. Eli just se, että miten, miten vaalit ei ole pelkästään poliittinen asia, vaan niihin nivoutuu todella paljon sellaisia päivänpolttavia kysymyksiä, jotka sitten vaikuttaa ihmisten arkeen. Joo, Yhdysvaltain tutkimus on kolme vuorotyötä. Eli se ei ole pelkästään vaalien yhteydessä, kun joudutaan polttamaan keskiyön lamppua, vaan, vaan, myöskin aina kun on esimerkiksi kansakunnan tilapuhe tai joku, joku, keskeinen televisioväittely, niin silloin kun niitä kommentoidaan aamu, aamu televisiossa ja radiossa, niin silloin ne joutuu reaaliaikaan sitten yöllä myös katsomaan ja kello soittaa sitten 0245 ja, ja silloin aletaan seuraamaan ottaa muistiinpanoja. Mutta samoin sitten kun on livevaali seuranta, niin silloin sinne studioon mennään jo kahden aikaa yöllä ja, ja se on tietysti aika rankkaa ja väsyttävää, väsyttävää mutta Tämä että, että, että on tämän työn luonne. Media-kommentoinnissa täytyy itselle tehdä hyvin selväksi, että mitkä on ne keskustelut, joihin haluaa ja pystyy osallistumaan, eli mitkä on sitä omaa osaamista, missä pystyy tuomaan asiantuntemusta joko sen oman tutkimuksen kautta tai sitten että ylipäätään, että on seurannut niitä, niitä kysymyksiä, että on tehtävä aika tarkat. Rajat itselle silloin, että koska sanoo kyllä, koska sanoo ei. Ja sitten aina voi suositella muita, muita tutkijoita sitten vastaamaan. Tämä vaalien seuranta ei liity pelkästään niihin otsikoiden, otsikoiden päivittäisiin otsikoihin, vaan se tärkein kysymys on se, se tutkijana, että kertoo, että miten yhdysvaltalainen yhteiskunta toimii ja minkä takia laajentaa sitä käsitys siitä, että minkä takia yhdysvaltalaiset toimivat politiikassa niin kuin toimivat ja miten, minkä takia se vaalijärjestelmä on sellainen kuin se on ja sehän juontaa sitten ihan sieltä kansakunnan perustamisesta ja historiakysymyksistä, että se kaikkein keskeisin asia on mun mielestä nimenomaan näiden kytkösten selvittäminen ja ja osoittaminen että ei ei vaan se itse vaalitulos ja kuka voittaa vaalit vaan laajentaa sitä sitä kokonaisvaltaista ymmärtämystä